Kyllä. Jonkun varmaan. Huntti. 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 Tervetuloa, tervetuloa. Viime videossa tehtiin vähän haastevideota, ei saanut käydä silloin rekalla ollenkaan. Jatketaan haastevideoiden parissa. Lähdetään tällä kertaa sellaisella haasteella, että saa ottaa vaan 2 esinettä. Okei. Oletan, että sinä saa ottaa valon mukaan. Ja tuo 2 esinettä, mitä ajattelin, että voisin omavalintaisesti ottaa, on UV-valo ja kirja. Koska siis näillä saapi erotettua esimerkiksi Onin ja Poltergeistin. Avataanhan tuosta toi ovi, noin. Saa erotettua Onin ja Poltergeistin, koska Onilla on kirjoitusta, mutta sitten Poltergeistilla sitä kirjoitusta ei ole. Poltergeistilla on fingerprintit, mutta Onilla taas ei ole fingerprinttejä. Ja EMF saadaan selville. Tästä Total Activity, tää näyttää EMFin summaa, niin tästä saadaan selville, että onko EMF vitosta vai ei. Ja sen takia EMF on vähän semmonen, että sitä ei välttämättä kannata tässä ehkä valita. Ja toinen asia, mikä saadaan selville, on tuolla, että onko siellä freezing temperature vai ei, eli onko pakkasta vai ei. Eli sen takia valittiin kirja sekä UV-valo. Tämä on kyllä mielenkiintoinen haaste ja tätä voisi kokeilla useammalla erilaisella esinekombinaatiolla. Ei kun vaan lisää haasteitakin laittamaan ja nämä on kyllä mielenkiintoisia kaikki tämmöiset, mitä sieltä on nytkin tullut. Ja kiitoksia kaikista kommenteista. Mahtavan paljon on tullut kyllä kommentteja. Tähän meidän kannattaa. Meidän varmaan kannattaa UV-valo ottaa tässä heti esille. Ja kuunnella tuota, että missä. Ootas nyt, kuuluko? Jossain lenteli. Oliko yläkerrassa vai? Vai. Jossain nimittäin lenteli esineitä. Ja askelkin kuulu. Ootas nyt. Mennään tähän vielä kuuntelemaan. Katsotaan vähän maahan, että onko täällä lennellyt esineitä tässä jo heti alkuun. Humisee aika paljon. Nyt ei kuulu mitään. Jossain yläkerrassa. Sammutetaanhan tästä ainakin toinen valo. Todennäköisesti jossain yläkerrassa. Lähetän katsoa sinne ylös. Tästäkin voidaan itse sammuttaa valo. Jos nähdään jossain heitettyjä esineitä, niin sitten siellä se haamu todennäköisesti on. Ei oo siellä mitään. Ei, tossa on kädenjälki. Okei, fingerprintti on yksi todiste. Ja täällä on tuota, heitetään kirja sinne. Onko se tää huone? Mahdollisesti on tämä huone. Siellä on toinen fingerprintti. Eli fingerprinttejä jätetään aika paljon. Voidaan itse asiassa jo laittaa. Freezing temppiä ei välttämättä ollut. Fingerprintti on. Okei. Okay. Tossakin vielä fingerprinttiä, ei ollut siinä. Tällä oli ainakin 2. Mutta mitään täällä, eiku on täällä lentänyt. On lentänyt esineitä, on lentänyt. Mahtava. Freezingi, oliko? Oliko siinä? Ihan kuin olisi näkynyt. On. Freezing temppi. Tämän takia ei kannata ottaa lämpömittaria, koska me nähdään täällä, että onko pakkasta. Tietysti vähän tuuri on kyllä käynyt siinä, että nähdään jo suoraan, että täällä on sormenjälkiä. Jos se kirjoittaa vielä kirjaa. Okei, no siellä on Breitti Banshee. Voiko siellä olla kirjaa edes? Ghostwriting. Ei voi olla kirjoitusta. Eli nyt pitää vaan päätellä sitä, että onko se Breitti vai Banshee. Breitti Banshee. Meillä on 2 vaihtoehtoa. Ei voi nimittäin kirjoitusta olla. Tästä käytöksestä. Siellä... No, mehän voidaan tietysti semmoista... Onko niillä... Mitäs niillä oikein on? Onko siellä EMF-vitosta? Banshee on EMF-5, eli Banshee me pystytään katsoa tuolta rekasta. Jep. Eli täällä... Oh, valot meni pois. Tulakkeet meni kokonaan pois. Banshee tai Breitti. Kumpikaan ei oikeastaan suoranaisesti halua sulakkeita pois. Voidaan vielä vähän aikaa olla täällä talossa. Katsellaan nämä paikat, jos täältä löytyisi luuta.
Mutta voidaan olla vielä vähän aikaa tällä talossa ennen kuin lähdetään takaisin rekalle, jotta nähdään sitten, onko siellä tullut EMF-5 tapahtumia. Koska aika paljon rupesi nimittäin tapahtumaan tuossa heti. Voihan se EMF-5 tulla niinku missä vaiheessa tahansa. Mutta siitä me nähdään. Tämä on tietysti aika hyvää tuuria näillä kahdella esineellä. Eri asia sitten, että jos ei saatais tota rekkaa käyttää. Ja Banshee saapi myös selville siitä, että milloin se rupee hunttaamaan. Eli jos hunttaus tapahtuu, kun sanity on yli 60, niin silloin se on todennäköisesti Banshee. Koska semmonen 50-60 on se raja, milloin normaalisti haamut rupeaa hunttaamaan. Katsotaan vielä tosta takaa, ei ollut siinä luuta tai oijalautaa. Itse asiassa oijalaudallakin saa tää jonkun verran selville. Siellä oli yksi haamu, olikohan demoni. Että jos kysyy oijalaudalla kysymyksiä, niin sitä ei laske sanitua ollenkaan. Eli on kyllä mahdollista saada selville haamua ilman edes näitä todistusaineistoja, eli niiden keräämisiä. Onko täällä tapahtunut nyt mitään? Are you here? Give us a sign. Give us a sign. Where are you? Nyt ei tapahdu hirveesti. Käydään tuolla rekalla. Samalla katsotaan tässä luuta. Jos löydetään. En ainakaan vielä ole sattunut silmään, mutta käydään tuolla rekalla nytten kuitenkin. Hei, täällä on todella hyviä piikkejä. Eli tossa kakkosesta kutoseen. Toi tarkoittaa sitä, että olisi EMF-5. Siellä on nyt kutosesta kasiin, toi on EMF-3. Tuossa tippuu. Tippuko se heti? Okei, tossa tuli takas neljä alas. Eli tuossa tarkoittaisi EMF-5. Samoin tossa tulee toinen jo EMF-5. Eli näillä näkymin meillä on Banshee siellä. Tossa tota tipahti. Mikäs tossa tipahti, meni tapahtu. Ja sit nousi heti sen jälkeen. Kahdella eli EMF-3. Tiputtiin taas neljällä. Ai niin, siellä on pohjalla, tuolla on EMF-3 eli kakkosen nousu. Niin tässä tippui se, mikä täällä on pohjalla. Ja sit se taas nousi tuossa. Ja tuolla taas tipahti. Okei. Eli EMF-5. Meillä olisi nimittäin Banshee tässä tuota haamuna. Ghost-eventtiä, no se periaatteessa voitais saada, mutta mennään Banshee'llä. Noni, se oli Banshee. Otetaan tähän heti perään toinen. No niin. Donald Wilson on nimi, otetaan tosta avain. Mitä siitä kuuluu? No, ei sillä nyt niin merkitystä. Hetkinen, unohtu ottaa toi parempi tuota taskulampu. No, mennään tuolla normitaskulampulla. Otetaan UV-valo sekä kirja. Aikaisemmin sanoin sitä, että haluan erottaa Onin ja Poltergeistin. Ja Poltergeistin ja Onin ero oli se, että Onilla on kirja ja Poltergeistilla on fingerprintit. Tietysti siitäkin voisi päätellä, että toisella ei ole sitä kirjaa, mutta joo. Haluan sen takia ne saada selville, koska niillä on aika samantyylinen käytös. Luuhan siinä. Meillä kamera on, niin otetaan luulattialta pois. Luut pois. Mut joo, niillä on aika paljon samantyylinen käytös. Ne molemmat, eli Oni ja Poltergeist, heittelee aika paljon tavaroita, niin sen takia haluan erottaa ne. Siinä oli yksi hyvä syy, minkä takia tuli just nämä kaksi esinettä valittua. Kuunnellaan tässä taas, missä voi olla. Mennään vähän tuohon itse asiassa tänne päin, niin kuullaan paremmin. Ei oo toi ovi auki. Are you here? Give us a sign. Where are you? Ei. Ehkä...
ehkä hankali haamu voisi olla joku semmonen, jolla ei ole näitä kumpaakaan. Ei ole sorminjälkiä eikä ole kirjaa. Tietysti jos freezing... pakkasella... Täällähän se on. Oliks meillä avainta? Ei oo avainta tohon. Pitääkö mä hakee se avain. Mut pakkanen antaa aika paljon osviittaa siitä, että mikä se haapu voi olla. Eli siitä lähtee puolet pois. Tosin, jos se pakkanen on, niin se on helpompi todeta kuin, että jos sitä ei ole, niin se on vaikeampi olla toteamatta. Meinkö se sanota? Näin sekä sanota. Siellähän lenteli jotakin. Eli aktiivisuutta löytyy. Katsotaan UV-valolla. Löytyykö meillä... Oho! Te halus laittaa ton... pakkane on. Tietysti se on täällä huoneessa. Niin se voi kyllä laittaa kaikki sähköt pois päältä. Et se ei sano mitään, että onko se mare. Esimerkiksi onko se mare. Koska mare haluaa, että ei ole tota sähköjä ollenkaan. Mutta pakkane on. Pitähän meitä kirja jättää tänne, jätetään se tohon. Tätä se tohon, mistä me nähdään paremmin tuosta. Ei oo auton varjossa sitten. Tässä kohdassa jossain käveleksi. Kiva se sain. Where are you? Aha, heti antaa viitteitä. Nyt siellä on tietysti tapahtunut. Niin voitais käydä autolla kahtomassa, että onko EMF-5 mahdollista. Tämä ei ainakaan vielä näytä EMF-5:lta. Tossa on tullut EMF-3, EMF-2, 3. Sit se on laskenut tämä ensimmäinen EMF. Tossa on laskenut tämä EMF-2 ja tossa EMF-3. EMF-2 tarkoittaa sitä, että se esimerkiksi laittaa valot päälle tai koskee johonkin. EMF-3 tarkoittaa, että se heittää jotakin siellä. Joo, lähetähän takaisin. Oijalautaa tietysti, jos etittäis, niin siitä saatais jotain selville. Täällä ei tainnut olla oijalautaa. Kirja ei oo vielä kirjoittanut. Hello, are you here? Ei ainakaan vielä vastannut siellä. Käyvän katso tuota kellarista, jos sieltä ois oijalauta. Laitetaan vaan valot. Mistä me saadaan valot päälle? Onkohan ne täällä alhaalla? Joo, tää kellari on nimittäin tää on ihan mahdottoman ikävä paikka. Koska täällä ei oo mitään poispääsyä, eikä täällä oo minkäänlaista kaappia. Eli jos tänne jää, niin sitten haamu kun sinne tulee, niin todennäköisesti siihen menehtyy. Jos siinä oijalauta, olisiko täällä huoneessa oijalautaa? Ei oo tossa. Ei vessassa, olisiko se tuolla? Ei oo sielläkään. Vaikuttaa siltä, että oijalauta ei välttämättä ole, ellei oo näissä kaapeissa täällä. Tossakaan kaapissa ei ollut. Eikä missä täällä. Täälläkin kaapissa se voi olla. Sieltäkin me ollaan kyllä näköjään katsottu. Tonne ei ole vielä kirjoittanut kirjaan. Pakkasta edelleen on. Katsotaan mitä se nyt oikein voi olla. Wraithi, Phantom, Banshee, Mare, Demoni, Jurei. Okei. Ei kirjoita kirjaan. Eli silloin Phantomilla ei ole kirjaa, Banshillä ei ole kirjaa. Jinnillä, Marella eikä Poltergeistilla. Wraithilläkään ei ole kirja. Eli Wraithi, Phantomi, Banshee. Näillä ei ole kirjaa. Eikä Marella. Itse asiassa demoni. Demoni on ainut näistä. Entäs Jurei? Jureilla on kanssa kirja. Eli demoni ja Jurei on ainuta, joilla on kirja. Entäs sitten sormenjäljet? Wraithillä on sormenjäljet. Phantomilla ei ole sormenjälkiä. Banshillä. Jahas. Se oli aika syvä huokaus. Ihan noin syvää huokasta ei ole kyllä ihan vähän aikaan tapahtunut. Todennäköisesti ei ole vieläkään kirjoittanut kirjaa. Nostetaanhan tuo kirja lattialta ja laitetaan tähän vähän tonne. Todennäköisesti se ei kirjoita kirjaa ja sillä ei ole sormenjälkiä. Mutta on pakkasta.
koska ei vielä ole tällä niinku missään sormenjälkeä, eikä tossa. Ei ole tossa ovessa, ei tossa katkaisijassa, eikä tuossa ovessa, ja vieläkään ei ole kirjan kirjoittanut. Mennäänhän tohon ulkopuolelle itse asiassa, jossa nyt ei aloita huntia tästä melkein heti. Lähdetään miettimään, että mikä se voi oikein olla. On pakkasta, mutta jos sillä ei ole sormenjälkiä, eikä sillä ole myöskään kirjaa, niin tämmönen oikeastaan, tässä on kaksi mahdollisuutta, se on joko fantomi tai mare. Fantomilla ei ole kirjaa, mutta siellä fantomilla on EMF-vitonen ja marella siellä ei ole EMF-vitosta, eli me itse asiassa voitais käydä katsoa, että onko EMF:lle tullut mitään. Jos EMF ei näytä mitään, niin se voi... Okei, no siellä on nollaa. Paljon meillä on sanity? 64, 62. Okei. Eli Mare rupeis hunttaamaan aikaan, tai mahdollisesti aika nopeasti heti 60 sanityn kohdalla. Se voisi olla Mare. Semmonen käsitys voisi ehkä olla. Marella oli myös Ghost Orbit ja Spirit Boxi. Katsotaas vielä kirjaa, ei oo kirjaan tullut kirjoitusta. Ajuhiö. Onko tuossa sormenjäljet? Ei oo sormenjälkiä. Where are you? Ja Mare haluaa kyllä boksin pois päältä. Give us a sign. Can you show yourself? Nyt on paljon vaikeampi kuin toi edellinen. Koska niitä sormenjälkiä ei nimittäin näkynyt. Jonkun varo... Huntti. Huntti loppu. Se oli aika lähellä siinä jossain vaiheessa. Okei, nyt lähdetään katsomaan, että paljon meidän sanity sekä onko sinne tullut EMF:iä. No, tietysti EMF on käynyt kympissä, mutta meidän sanity on 54, 52. Mitä fantomilla oli? Looking at the fantomilla considerably drops on your sanity, teki fotoon, no, mutta meillä ei oo. Most commonly summoned by Ouija board, it also induces fear into those around. Melkein voisi olla, että se rupesi hunttaamaan aika nopeasti. 50 sanity, vähän reilu. Se voisi olla Mare. Lähdetään vielä tarkistamaan sormenjäljet. Meniköhän tällä sulakkeet? Ei mennyt sulakkeet. Sormenjälkiä käydään tarkistelemassa. Niitä ei. Ei niitä näy. Ei näy, eikä ole kirjoittanut kirjaa. Menisin tämän kyllä Marella. Oho, onko se? Ei se. Se kävi kyllä lähellä. Ei oo missään sormenjälkiä. Taas sammutti tuota ton sulaken rasian. EMF:kään ei sano mitään. Todennäköisesti tänne olisi jotain tullut, jos se EMF olisi ollut vitosta ja enemmän EMF:ää. Mennään sillä Marella. Sillä kotiin. Kyllä. Se oli Mare. Saatiin tosta vielä luustakin rahat. Ja vaikka se enemmän experienceä. 30 experienceä saapi tosta, kun ottaa ton luun. Ainakin professional vaikeusasteella. Kiitoksia, kun katsoit. Minun nimi on Satras. Pistä kommenttiin lisää haasteita, niin suoritetaan niitä. Tää oli todella mielenkiintoinen. Laita peukkuu kanavatilaukseen. Nähdään myös Twitchissä maanantaina, keskiviikkona ja perjantaina. Twitchissä pelataan, striimataan muutakin kuin vain Phasmophobiaa. Ei kun tervetuloa sinne peleille. Tervetuloa Discordiin. Ja ei kun tervetuloa.